Moikka! Floppikonsoleita on mahtunut pelihistoriaan kyllä melkoinen määrä, varsinkin siellä menneessä aikakaudessa. Nykyään on helppo ajatella, että on vain 3 isoa tekijää, Nintendo, Sony ja Microsoft, mutta joskus aikoinaan näitä konsoleita onkin ollut sitten monelta eri yrittäjältä ja tämä on yksi niistä. Atari on varmasti monelle pelaajalle, ellei kaikille tuttu nimi. Atari 2600, ne arcade-ajat, kaikki nämä. 80-luvulla Atari oli se iso pelitalo ja pelikonsolin valmistaja, kunnes Jenkeissä tapahtui tämä videopelilama, ala romahti ja Euroopassa tästä huolimatta ala kukoisti, joten tämä romahtaminen ehkä enemmän pelkästään jenkkijuttu, mutta se näkyy Atarilla todella suurella kädellä, sillä sen jälkeen onnistumisia ei enää tullut. 2600 oli se viimeinen menestystuote Atarilla ja sen jälkeen tulikin sitten floppia toisensa perään. Ja tämä niistä oli se vihon viimeisin eli Atari Jaguar. 93 loppuvuodesta Amerikassa julkaistu pelikonsoli, joka mainosti itseänsä 64-bittisenä laitteena. Tuolla 90-luvulla nuo bitit oli tietenkin elintärkeitä markkinointimielessä. Jos muistetaan meidänkin lapsuudesta, niin pleikkari, se tutusti 32-bittinen ja Nintendo 64 mainosti omaa bittikartastoaan ihan nimessään asti, joten se ei ollut mitään lastenleikkiä. Ja tämähän yritti sitten kumota kaikki muut pelikonsolit ja myöskin varmaan ylipäätänsä tekniikan lait sillä, että tämä väitti olevansa 64-bittinen laite, joka ilmeisesti teoriassa on ihan totta. Siellä on 2 32-bittistä prosessoria, toinen äänelle, toinen videolle ja tästä syystä niin laite oli hyvin monimutkainen ohjelmoida ja se myös näkyy siinä, että pelikehittäjät eivät hirveästi katsoneet Atari Jaguarin suuntaan, vaan keskittyivät olemassa oleviin Mega Driveen sekä Super Nintendoon, ja horisontissa olikin jo Sonyn tuleva 3D-laite, Sony PlayStation, Sega Saturnia oli tulossa, ja myöskin Nintendolla tuo Nintendo 64 oli vain ajan kysymys tullakseen ulos. Tämä konsoli julkaistiin ehkä siellä 94-95 paikkeilla täällä Suomessa ja myöskin sai ihan isoa mainostusta. Oli TV-mainoksia ilmeisesti ja myöskin lehtimainoksia paljon. Infokirjakauppa, PC Superstore ja muistaakseni myös Expert näitä konsoleita Suomessa myi ja myös postimyynnillä sai tilattua. Yksi hölmö tästä maasta ainakin löytyi, joka tähän miinaan astui ja se oli minä. Kun muut herkuttelivat Super Nintendo-peleillä ja Mega Drive-peleillä Mariolla ja Sonicilla, niin meikäläisellä oli tyytyminen sitten Atari Jaguariin. 64 bittiä oli vain tarjous, mistä ei voinut tuolloin kieltäytyä, ja kuriositeetti oli liian suuri ohitettavaksi, ja näin ollen Atari Jaguar löytyi Itä-Helsingin lähiöstä ainakin yhdeltä henkilöltä. No, pelattavaahan tällä ei nyt sitten loppupeleissä kovin paljon ollut, ja tämä onkin mun lapsuuteni suurimpia pettymyksiä, ainakin näin ostospuolella. Ei tästä sitten iloa loppupeleissä kovin paljon ollut, mutta täältä löytyy kyllä vaikka mitä, ja onhan tämä sellainen outolintu konsolien historiassa, mikä pitää ottaa läheisempään tarkasteluun, ja se tehdään tässä ja nyt. Ja kun puhutaan muuten flopista, niin Atari Jaguar myyntiluvuillaan kyllä jättää aika monen vastaavan flopin kylmäksi ja kakkoseksi. Tänä päivänä on ehkä helppo muistaa, että Wii U oli melkoinen floppi, mutta se konsoli sentään myi yli 13 miljoonaa kappaletta, sen sijaan Atari Jaguar noin 120 000 kappaletta, joka on siis kärpäsen paska verrattuna tuohon Wii U:n myyntilukuihin, ja näin ollen yksi kyllä videopelialan suurimmista pettymyksistä, isoimmista virheistä, suurimmista flopeista, joka sitten aiheutti sen, että Atari lopetti kokonaan toimintansa ja se myytiin oliko Hasbrolle, ja näin ollen nykyisin tämä Atari, mitä näkyy ympäriinsä jossain pelipuolella, niin on vain
Haamu menneestä, se on pelkkä lisenssi ja ei ole enää mitään tekemistä tämän alkuperäisen Atarin kanssa. Mutta tässä se on, Atarin Joutsen laulu, ja tänään käydään tätä läpi. Kuitenkin kyseessä on mun lapsuuden konsoli, niin kyllähän täältä niitä rakkaitakin muistoja löytyy niiden pettymyksien lisäksi, mutta käydään nyt ihan kunnolla tänään tätä kirjastoa läpi. Aloitetaan ehkä niistä ensimmäisistä peleistä ja sen jälkeen mennään vähän aakkosjärjestyksessä. Mä muistan nimittäin ne pelit, mitkä mulla tuli tässä mukana. Toinen niistä oli Cybermorph. Tämä oli se back-in game, mikä tuli aina jokaisen Atari Jaguarin mukana ihan uutena. Kyseessä on peli, joka yrittää vähän esitellä näitä 64-bittisiä tehoja ja 3D-ominaisuuksia, mitä Atari Jaguar lupasi tarjota kuluttajille, mutta sitten jättikin aika lailla lyhyen tikun jokaisen ostajan käteen ja näin ollen. Ei kyllä asiakastyytyväisyys ollut ehkä siellä ihan korkeimmassa päässä, mutta aloitetaan tästä. Ja otetaan tästä vielä tämä legendaarinen Atari Jaguarin aloitusruutu esille. Niin, siinä on tuollainen hauska jingle, joka kertoo siitä, että tai oikeastaan kysyy, että oletko vielä tänään pelannut Atari Jaguaria. Toi jingle on tuttu noista jenkkien vanhoista 80-luvun Atari-mainoksista. Tämä oli ensimmäinen peli, mitä mäkin pelasin Atari Jaguarilla aikoinaan, kun sen kotiin sain. Ja muistan kyllä edelleen hyvin sen, että millainen pettymys tämä peli oli. Tässä ollaan. Eli tästä valitaan, minkä kartan haluaa, yhteensä 8 karttaa tai 8 planeettaa, missä päästä sitten seikkailemaan. Otetaan toi näyttää vähän maapallolta, niin mennään tuttuihin ympäristöihin. Siinä näkyy vähän tätä 3D-efektiä, eihän tuossa nyt mitään ihan ajakseen okei näköistä kai, mutta sitten kun mennään itse peliin, niin kyllähän tää vähän. Ja siinä on tämä legendaarinen vihreä opasnaama, joka kyselee sitä lentotaitokokemusta ja kyseenalaistaa sun taidot jatkuvasti, joka ei tietenkään nyt pelaajana ehkä se paras tapa ole kokea sitä pelin hurmaa. No, kuten tässä nyt heti näkyy, niin tämä ruudunpäivitys nyt ei ole mikään maailman ihmeellisin, että olisiko tämä varmaan alle 10, nyt mennään ihan reilusti tässä ruudunpäivityksen suhteen. Joo, sitä kun ajattelee, että tähän aikaan oli myös toi Star Fox julkaistu jo tonne Super Nintendolle, joka käytti tuota Super FX-sirua siinä kasetissa, että sai tällaisia 3D-grafiikoita, vaikka itse Super Nintendo ei konsolina sellaisiin pystynytkään, niin se kuitenkin oli mahdollista tällaisien pikkukikkojen avulla, niin kyllä tämä aikamoisen järkytyksen on varmasti monelle aiheuttanut, joka on tämän konsolin isolla rahalla ostanut ja ajatellut, että nyt mennään. Tulevaisuus on täällä ja se on tässä mun käsissä, Atari Jaguar, ja tää on se, mitä sä saat. No, pelattavuudeltaanhan tää on ihan okei. Eihän tässä nyt siis sinänsä mitään, mutta eihän tää myös tarjoakaan mitään erikoista, että yllättävän tarkkat niin kuin reagoimaan kaikkeen, vaikka tämä ruudunpäivitys on näin huono, että voisi kuvitella, että tämän takia tässä sitten myöskin kaikki tapahtuisi vähän viiveellä, mutta näin ei ole. Tämä on täysin pelattava ja ihan okei peli. Tässä on tarkoituksena tuolta kartalta oikealta ylänurkasta näkee, että siellä on noita vihollisia ja niitä voi ampua, mutta pääasiassa muistaakseni kerätään näitä keltaisia palluroita sitten ja kun nuo on kerätty, niin kenttä on läpäisty. Atari Jaguarissahan melkoisena erikoisuutena oli tämä ohjain, joka on kyllä saanut aika ristiriitaisia mielipiteitä internetissä, mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että tämä on oikein mukava ohjain. Kaikki näppäimet istuu hyvin paikoilleen. Täällä on mukavat kahvat, joka tekee tästä tosi ergonomisen pitää kädessä. Ja sitten tämä outous, eli numpad. Eli tossahan on toi puhelin käytännössä keskellä ohjainta, mutta se ei ole siinä sen takia, että voi soittaa apua tai
mitä tahansa muuta kriisipuhelinjuttua, kun on toivonut tuhlanneensa 2000 markkaa tähän, vaan tällä numpadilla pystyy esimerkiksi tässä pelissä vaihdella erilaisia kuvakulmia, on tällaisia kuin Formula TV-lähetyksestä tuttuja kuvakulmia ja kaikkea muuta kivaa. Esimerkiksi FPS-peleissä pystyy valitsemaan aseen suoraan lennosta taikka hakea karttaa ynnä muuta. Että tuo on oikeastaan ihan jännä, koska tähän ohjaimeen tulee ton numpadin ympärille overlaid, eli tällainen muovinen läpyskä, joka sitten on joka pelissä oma, ja siinä kerrotaan, että mikä näppäin tekee mitäkin, joten ei yhtään hassumpi innovaatio, jota kyllä olisi voinut nähdä muissakin ohjaimissa. Ihan turhaan parjattu ohjain. Tätä pidetään yhtenä huonoimpina ohjaimina, mutta koska tätä on myyty se 120 000 kappaletta, niin totuus on se, että siellä netissä, ketkä tästä ohjaimesta valittaa, niin 99% niistä ei ole koskaan edes nähnyt tätä ohjainta livenä. Ohjain on oikein hyvä, ei mitään valittamista. Mutta pelissä onkin sitten sen sijaan vähän enemmän, joten tämä ei kyllä tän enempää tarjoa, vaan otetaan täältä sitten jo seuraavaa peliä, minkä mulla oli yksi niistä kahdesta, kun tämä konsoli julkaistiin, ja tämä on kyllä ihan tämän konsolin parhaita pelejä. Rayman on kyllä varmasti jokaiselle pelaajalle tuttu franchise, ja tämän ensimmäinen osa oli alun perin tarkoitus olla Atari Jaguar eksklusiivi, yksinoikeuspeli tälle laitteelle, mutta koska konsoli myy niin vähän, niin on ehkä ihan ymmärrettävää, että tämä peli myös näki päivänvalonsa käytännössä kaikilla muilla aikansa vehkeillä PC, Saturn ja Pleikka 1, ainoastaan Nintendo 64 hän sieltä jäi välistä. Mutta se, että miten hyvin tämä Jaguar-versio pelaa, niin se on se juttu. Ja ensinnäkin myös näyttää. Mutta laitetaan vähän volyymia, että kuulette sitten sen heikkouden, mikä on tämä Atari Jaguarin musiikki. Kuten kuuluu, niin ne Raymanin ikoniset ja kauniit sävelmät on tässä hieman ehkä tällaisena midi-versiona verrattuna siihen, mitä esimerkiksi Pleikka 1:llä ikimuistoisia kenttämusiikkeja. Tässä tämä on tällaista piipitystä. Ainoa oikeastaan sellainen negatiivinen puoli tässä Jaguarin Rayman-versiossa. Mutta tämä tosiaan pelaa todella yllättävän hyvin. Tämä tuntuu siltä, että tässä on jotenkin vähemmän viivettä ja tämä on jotenkin tarkempi ja muuta tämä Jaguar-versio, mitä esimerkiksi Pleikka tai Saturn-versio. Joku tässä vaan toimii hyvin. Otetaan täältä, onko täällä, tässä on aika ikonisia musiikkia täällä musakentissä. Olisikohan tässä? Jaguar-versiossa niitä ei ole, mutta katsotaan. Joo. Kuten kuuluu, niin ei ihan lähde samalla tavalla kuin esimerkiksi Pleikka-versiossa, jossa on kuin olisi orkesteri siellä soittamassa näitä, mutta tässä näkyy. Tämä peli on graafisesti oikeastaan lähes identtinen PlayStation ja Saturn ja PC-versioiden kanssa. Tämä vuonna 1994-1995 silloin Suomessa oli aikamoinen näky meidän pihapiirissä, sen voin sanoa. Ei mikään konsoli pystynyt tällaiseen vastaan, vaan Super Nintendo oli ihan siis lasten leikkikalu, kun vertaa siihen, että mitä tämä näyttää. Tämä tuntui silloin seuraavalta sukupolvelta ja joltain, että nyt on jotain spesiaalia kädessä. Ja tämä oli se peli, mikä silloin Atari Jaguarin alkuaikoina mulla sai kuitenkin vielä lohtua ja uskoa siihen konsoliin valettua sen verran, että tämä konsoli palveli mua useamman vuoden verran. Se, että tämä pystyy tällaiseen kuitenkin on mun mielestä todella iso juttu. Kuitenkin 2D-pelit olivat vielä se benchmarkki, ei millään tavalla 3D ollut oikeastaan sellainen, että
edes kaikki videopelin valmistajat välttämättä uskoivat sen kanssa olevan tulevaisuutta samalla tavalla. Segahan tunnetusti laittoi kaikki munat 2D-koriin ja teki Saturnista 2D-konsolin ja joutui nähdessään sitten sen, että mitä pleikkari pystyi tarjoamaan, muuttamaan koneen arkkitehtuuria aivan viime tipassa, että siitä saatiin 3D-laite, niin tämä olisi ollut kyllä aikamoiden 2D-vekotin aikanaan. Tähän olisi saanut niin paljon kaikkia arcade-kokemuksia suoraan portattua Atari Jaguarille, mikä olisi voinut kyllä ehkä nostaa tämän arvoa pelaajien silmissä, mutta pieneksi se sitten lopulta jäi se kirjasto niiden arcade-pelienkin suhteen. Rayman Jaguarilla ehdoton helmi ja yksi konsolin, ellei jopa konsolin kyllä paras peli, ainakin paras tasoloikka, mutta parhaasta pelistä nyt voi tietenkin väitellä. Okei, siinä oli ne pelit, mitkä oli mulle lapsuudesta tuttuja. Noita pelattiin naapureiden kanssa, mutta tähän julkaisukattaukseen tai ainakin siihen, mitä mulla tuli silloin alussa, hyvin pian tuli lisäksi yksi peli, joka on mun suosikki tältä konsolilta kyllä. Eli tämä peli on varmasti PC-pelaajille hyvin tuttu, mutta konsoleille tästä ei aikoinaan hirvittävästi, ainakaan hyviä porttauksia ollut, että Super Nintendolla tämä nähtiin, mutta se oli aivan surkuhupaisan huono porttaus. Tai Wolfenstein 3D, eli voidaan pitää myöskin FPS-pelien tällaisena esi-isänä ja myöskin sen ensimmäisen askeleen ottajana siihen suuntaan, mitä me nykyään nämä tunnetaan. Tämä oli ensimmäinen peli, muistan minkä ostin Atari Jaguarille sen jälkeen, kun olin tämän konsolin ostanut ja nuo Rayman ja Cybermorph oli nähty tarpeeksi, että tälle konsolille oli vaikea saada näitä pelejä. Ainoastaan mun mielestä Gamehouse Tampereella oli yksi niistä harvoista, mitkä myi näitä Jaguar-pelikasetteja. Ja niitähän pystyi sitten Helsinkiin tilailemaan puhelinmyynnillä. Oli sellainen Gamehousein katalogi, missä oli myös Jaguar-pelejä. Sitten sinne soittelin aina muksun ja kyselin, että mikä olisi nyt hyvä peli ostaa. Ja tämä oli ensimmäinen, mitä siellä asiakaspalvelussa suositeltiin. Palvelu oli kyllä joskus todella hyvää. Ei tulisi nykypäivänä jotenkin mieleenkään, että soittelee peliliikkeeseen, juttelee niitä näitä, mikä olisi se hyvä peli, mikä niin kuin tällä hetkellä tälle konsolille olisi hyvä ostaa. Sitten sieltä tulee litania, että tämä on hyvä ja tästä mä oon pelannut ja bla bla. Ai että, jotenkin kaikki oli niin intiimimpää sillä mielessä, että nyt se on sellaista sielutonta. Varmaan chatissa jollekin tekoälybotille puhumaan, joka ei ymmärrä mun kysymyksiäni ja sitten pyydetään vielä ihmisasiakaspalvelijaa siihen paikalle, en tiedä. Mutta siinä oli omat charminsa, toki kaikki on nykyään paljon helpompaa, mutta niin, Wolfenstein 3D. Tämä oli se peli, mikä Raymanin jälkeen sai vielä uskomaan Atari Jaguariin, sen jälkeen oli aika hiljaisempaa. Kuten näkyy, niin aika tyylikäs porttaus. Tämä on graafisesti aika erilainen, mitä toi PC-versio. Tässä on kaikki nuo hahmot, aseet, yksityiskohdat, ne on piirretty uudestaan ja tämä on oikeastaan alusta asti niin tehty uudestaan. Ja tämähän on John Carmackin ja mikäs tämä oli, John Romero, joka niin olivat tämän Jaguar-porttauksenkin takana, eli ihan ne alkuperäiset tekijät ovat jaksaneet sitten koodata tämän tuolle Atarin viimeiselle konsolille. Otetaan täältä, kun mulla pitäisi olla täällä Save Gameissa ihan viimeinen kenttä. Mä oon nimittäin pelannut tän jo Atari Jaguarilla tässä kertaalleen läpi. Ai niin, jos joku ihmettelee, ei tullut mainittua tuossa alussa, mulla on tässä tämmöinen pelikasetti Game Drive, eli SD-kortilla saa sitten kaikki pelit tähän. Mulla on tässä koko tää Atari Jaguarin kirjasto samalla kasetilla, niin pääsee sitten kokeilemaan nämä läpi ilman, että tarvii maksaa itteensä kipeäksi hyvin keskinkertaisista tai jopa huonoista peleistä. Tää on viimeinen kenttä ja tää peli on tuttu siitä, että tässä Natsi-Saksaa
vastaan. Otetaan kunnon vääntöä ja viimeisessä kentässä onkin sitten vastustajana itse tämä kaveri, Adolf Hitler. Ja katsotaan, jos me nyt tässä nopeasti päästäisiin näkemään 64-bittinen Hitler, sehän olisi suuri kunnia. Mutta katsotaan miten käy, pääsenkö sinne asti. Katsotaan nopea tuosta asevalikoima, sillä on vaikka mitä. Mutta joo, tää pelaa todella nätisti. Tää, kuten näkyy, niin ei tässä ole mitään vikaa. En mä osaa sanoa, olisiko tää nyt sen erilaisempaa, kun mä pelaisin tätä PC-lläkään. Ja mä pelaan tätä tässä tällä Atari Jaguarin hyvin parjatulla ohjaimella ja hyvin pelaa. Ei ole mitään ongelmaa. Ja oikein hauska pelata. Kaikki toimii. Tää on niinku todella sulava ja tää on kyllä mun ylivoimaisesti lempiporttaus tästä pelistä. Tästä on toinenkin hyvä porttaus mun käsittääkseni tolle 3DOlle. Eli toinenkin tämmönen kuriositeettikonsoli, vois sanoa, niin se näki kanssa hyvän Wolfenstein 3D-porttaukseen. Tää muistaakseni tulee aika paljon väkeä, joten odotellaan ihan hetki tässä, jos ne suostuisikin tulee tänne. Ei kyllä näy ketään. Herranen aika, siellä oli oikein koko kattaus natsizombeja. Ai. Aika hyvin menee kyllä. En mä muistanut, että tässä ihan näin hyvin olisi. Oi, nyt otettiin pientä damakea sieltä, mutta edelleen ihan iskussa. Tässä saattaa olla, että päästään kohtaamaan 64-bittinen Hitler. Käydään oikein avain, onko tuolla vielä? Ei ole ketään. Okei, olikohan se jopa tämän huoneen takana? Otetaan tuolta raketiheitin varmuudeksi. On. Siellä on Hitler. Voi perhana auki nyt. Mennään aika tiukoille. Otetaan, pystyisikö mä... Ei hitto, tuleeko se liian lähelle? Kuole. No, ei katoa. Sinne meni. Hitler sai könniinsä. Ja vielä alle paarin. Yli minuutti alle paarin. Aha, siitä olisi Tiger Woodsikin kateellinen. Ai vitsi, kun meni hyvin. Ja sitten tässä lopputekstit. Kiitoksia. Hitler on delannut ja maailma on pelastanut. Odotellaan, että Putin tulee, niin taas on paskaa osunut tuulettimeen, mutta odotellaan sen aikaa. Nautitaan näistä. Meet the Cast. Kuten tässä näkyy, niin kaikki nämä hahmot on vedetty ihan viholliset uusiksi. Siellä on SS-sotilasta. Mitäs sitten tulee? Mutanttia, natsizombeita siinä on melko mielenkiintoiset. Guard Dog, pitää koiraa päästä aina vähän. Sitten näitä mielenkiintoisia bosseja. Tämmöiset erikoispuvut. Harniskat päällä. Tää oli kyllä muksuna jotenkin niin uskomattoman makea peli. Ja se peli, mitä kyllä tuli pelattua ylivoimaisesti eniten tällä konsolilla. Fantastinen porttaus, jonka vastaavaa ei oikein ole missään muulla. Mun mielestä paras versio Wolfenstein 3D:stä ja siitä vielä noin nautinnollisin loppuvastus, mitä päästä ampumaan ehkä. Yksi niistä ainakin videopelihistoriassa. Kuka voisi olla, mikä voisi olla nautinnollisempi pelihahmo tappaa kuin Hitler? Jaa. Okei, no lähdetään sitten käymään näitä pelejä vähän läpi. Tossa oli ne 3, mitkä oli ne mun lapsuuden pelejä, niin lähdetään vähän tutustumaan näihin, mitä sitten täällä on näitä muita. Täällä on kuitenkin 10 pelejä. Tässä on se koko pelikirjasto, joten eihän se nyt kovin kattava ollut. Mutta on täällä kyllä vaikka mitä. No, aloitetaan vaikka ihan täältä niin kuin kärjestä. Mennään näitä vähän tälleen kerrallaan. Air Cars. En ole pelannut kertaakaan, enkä oikeastaan, väärää nappulaa painoa, enkä oikeastaan kuullutkaan mitään, joten näyttäisi ainakin tuolta pikkukuvasta tuolla oikealla alhaalla, että tämä olisi 3D-peli, mikä olisi tietty tosi kiva juttu. Mä tykkään kovasti tästä Atari Jaguarin starttiruudusta. Tämmönen pieni 3D ja toi Jaguarin logo on mun mielestä tosi magea. Mulla on tässä tää, no näkyy tosi huonosti, mutta siinä näkyy tuo logo, kun on tää ohjainpaketti, niin mun mielestä se on kyllä todella onnistunut. Mun mielestä tuo konsoli on ihan mageen näköinen, kaikki logot, kaikki tämmöiset hyvin niin kuin siistejä ja 90-luvun siellä alkupuolella on ollut tosi edgyy. Kyllä tää on varmasti monen silmään pistänyt, mutta se ei riittänyt.
vaikka design on hieno, niin se ei aina vie tarpeeksi pitkälle. Otetaan tästä Air Cars. Okei, tää on vuodelta 1995, eli tää on jo sitten aika Jaguarin sitä loppupäätä. Niin katsotaan, nämä on aika tällaisia no-nonsense menuja, nämä Atari Jaguarin pelien menut, että näissä ei paljon kyllä herkutella. Täällä on hyvin niin kuin minimijutut. Otetaan, jos päästä suoraan tuosta starttaamaan. Satellite disk control, okei, eli näitä pitäisi sitten pistää matalaksi. Kaikki kommunikaatiojutut sieltä on radioasemaa ja kontrollitoveria ja kaiken näköistä. No tää nyt heti alkuun muistuttaa hyvin vahvasti sitä peliä, mitä me tuossa aikaisemminkin pelattiin, eli Cybermorphia. Tää on se 3D, mihin tää konsoli oikeastaan pystyy. On yksi peli kyllä, mikä vähän näyttää muuta, mutta siihen myöhemmin. Tai itse asiassa varmaan ihan kohti, jos mennään niin kuin aakkosjärjestyksessä. Katsotaan vähän, että onko täälläkin näitä kuvakulman muutoksia. No ei, tässä pystyy katsoa vasemmalle ja oikealle ja that's it. No, mennään tuonne punaista pistettä kohti kartalle ja katsotaan, saanko mä tommosen tankin alas. Aika hankalaa kyllä on. No niin. Se oli siinä. Kyllä aikamoista mielikuvitusta sai lapsena käyttää, jos tämmöisestä pelistä esimerkiksi haluaisi saada jotain isompaa irti. Siis eihän täällä ole mitään. Tässä on tämmöistä vihreätä, vähän eri väriä siellä täällä, mutta tää on niinku todella ankeen näköistä. Tästä on tosi vaikea keksiä mitään. Että kun joku Dire Straitsin Money for Nothing musavideo, joka näyttää siis aivan karmealta, on kuitenkin kauan ennen tätä ja tää on jotain. Tää jotenkin vähän muistuttaa sitä, mutta siltä, että jos se musavideo olisi tehty Atari Jaguarilla, niin se näyttäisi täältä. Katsotaan vielä toi yksi punainen tuot. Jos mä saisin edes jotain vähän tälleen ammuttua. No niin, siinä. Hienoa. Ja kun te kuuntelee tätä äänimaailmaa, niin aika niin en tiedä. Ehkä tää on kyllä ihan hyvin toiminut sillä lama-ajan loppukoura Suomeen, että tällaista todella synkkää, masentavaa, pelattavaa. Suomen räntäsateet ja kaamosmasennus ja Atari Jaguar. Siinä on kyllä ollut sellainen paketti, että ei ihme, että Suomessa itsemurhaluvut on ollutkin niin korkeita. En tiedä, onko Atari Jaguar nyt välttämättä sen kanssa mitään tekemistä. Alien vs Predator, okei. Tämä on se peli, mikä on varmasti se kuuluisin eksklusiivi ja ylistetyin eksklusiivi Atari Jaguarilla. Aikanaan pidettiin sinä pelinä, minkä takia tämä konsoli kannattaa ostaa. Kyseessä on FPS-peli Doomin, Wolfensteinin jalanjäljissä. Mennään ja ihan kuitenkin isolla lisenssillä, eli Alien vs Predator. Tulihan sitten Alien vs Predator-peliä myös tuolle Sega Saturnille kai ja Super Nintendolle, ainakin Super Nintendolle. Sekä Saturnille kuin Mega Drivelle, mutta ainakin Super Nintendolle tuli ja oli tää Arcade Beat'em Mappi, mutta ne on ihan eri pelejä sitten, kun tää oli muistaakseni Capcomin pelejä, kun tää taas on ton Rebellionin, joka nykyisin tunnetaan noista Sniper Elite-peleistä. Joo. Katsotaan Options, että olisiko täällä jotain. Onko Options, ei kun se olikin Credits. No niin, näin sitä sitten toimii nämä silmät. Ei mitään Options. Kuten sanoin aikaisemmin, hyvin no nonsense on nämä Jaguarin menut. Täältä löytyy pisteet. Tämä Atari Jaguar selkeästi yritti olla vielä vähän tämmönen niin kuin, ehkä sitä jotenkin Atari perinnettä kantaa, sitä vanhojen pelien perinnettä, että se pisteet oli se juttu, ei niinkään läpäisyt tai muu, vaan se pisteet. Lähes joka pelillä tuntuu olevan Atari Jaguarilla nämä pistejutut tuolla valikoissa, mutta aikaan nyt oli jo tästä ajanut ohitse, ei noita pisteitä enää
silloin 90-luvulla peleissä menty, että Mario Nintendolle tuli jo aika kauaa aikaa ennen Atari Jaguaria, eli tässä ollaan auttamatta jo aikaansa jäljessä. Mutta kuitenkin tässäkin ihan kokonainen peli, että kyllähän tämän läpäisee. Että toi pistejuttu nyt ehkä on vaan tommonen reliikki menneisyydestä tuolla. 3 eri hahmoa. Tässä siis pystyy pelaamaan Alienilla, Colonial Marinilla tai itse Predatorilla. Joten paljonhan tässä on pelattavaa, 3 eri kampanjaa. Otetaan... No koska mä en nyt halua mitään ihmisiä vaan ruveta ampumaan, niin otetaan sitten toi Colonial Marine, niin me ehkä nähdään niitä Predatoreja ja Alieneja sitten, kun tällä pelaa. Tätä mä oon pelannut loppupeleissä hyvin vähän. Ihan yhden kokeilukerran, ja mä en nyt ihan ollut silloin vakuuttunut, kun tämän konsolin tuossa hiljattain hommasin takaisin itselleni. Ja tuon konsolin tämän tarinan, että miten tämä mulle sitten päätyi ja minkälainen show siinä oli, niin katso Controllerin tai kuuntele Controllerin podcastia ja sieltä löytyy uusimmasta jaksosta tuo tarina. Mutta niin kuin näkyy, peli ei ole yhtä hassumman näköinen. Tässä ollaan 3D-ympäristössä, kuten Doomissa tai Wolfensteinissa konsanaan, ja ihan sulavan näköistä meininkiä. Katsotaan, saadaan, mistä sitä avaisi tuosta ovet. Noin. Katsotaan ensimmäinen alieni tuosta. Noin. Ai niin, tässä on hyvä äänimaailma, niin pitää... Tai tämmönen vähän spooky. Siinä mentiin alieni hapon päältä, joka hieman tuotti damagea, eli hyvin on yksityiskohtiikin. Tykkään. Mä en ole ihan varma, että mikään tässä on pitääkö mun etsiä jotain vai pitääkö mun päästä maaliin, mutta niin kuin näkyy, niin karttakin löytyy tosta ja noudattaa tätä ihan samaa pelikaavaa kuin toi Doom tai Wolf 3D siinä mielessä. On tää äänimaailma kyllä hyvin hiljainen. Muistelisin, että se oli jotenkin vähän jännittävämpi. No sieltä tullaan. No joo, tää on tämmönen aikansa spooky-atmosfääri, että vähän rupeais pelottamaan. Katsotaan se, meneekö nää jotenkin rikki? Ei. Joo. Katos, mitäs Pulse Rifle Rounds. Okei. Joo, ja tää oli siis peli, mikä ei ole koskaan nähnyt päivänvaloa tämän Atari Jaguar-julkaisun jälkeen. Tää on ainoastaan pelattavilla tällä, mitähän tätä olisi myyty, veikkaisin, että ainakin alle 100 000, niin aika harva on päässyt tätä sitten koskaan eläessään pelaamaan. Ja tässäkin pitäisi pystyä noita aseita valitsee, mistä se löytyisi. No, mulla ei taida olla, että mä en saa vaan ammuksia, niin siksi mä en pysty tuosta valitsemaan mitään muuta. Tässä pelissä tämä ruudun päivitys on ihan okei. Olisiko tämä nyt siellä 10 luokassa taas kerran, että ei ihan niin kuin samanlainen sulava kokemus esimerkiksi kuin tuo äskeinen Wolfenstein 3D tai vielä kun tässä kohta nähdään, niin tuo Doom-porttaus tälle koneelle. Mutta ihan pelattavaa tavaraa ja tämähän näissä oli. Nämä on tämmöistä sokkelohelvettiä nämä suuri osa tämän ajan peleistä. Tästä tämän ajan FPS-peleistä, että tuo Wolf 3Dkin, niin eihän se sinänsä mitenkään hirmu lineaarinen, että on siinä lineaarista, mutta etsitään avaimia ja sitten oveen tuolla käy avain X ja sun pitää löytää sitä, tätä ja ja salaisuuksia on hirveästi. Ja tässä mulla on kyllä semmoinen juttu, että heti alkuun hukassa, mutta enpä nyt tässä hirmu tosissani niin nyt tätä yritäkään. Pitäisiköhän mun tyyliin tuhota nää tai jotain, who knows. Ei tapahdu mitään. Mutta niin kuin näkyy, niin ainakin teknisesti ihan okei peli. Tää silloin Atari Jaguarin alkuaikoina, niin kyllä tää on herättänyt varmasti huomioon siinä, että hetkinen, että kyllä tässä konsolissa voi sittenkin olla vähän jytyä ja tulevaisuutta. Ja varmasti ollut todella monelle Jaguar-ostajalle se helpotus, että tälle edes yksi eksklusiivi löytyy, minkä takia voi sanoa, että tämän konsolin on aikoinaan ostanut. No, nythän tää tästä lähtee vähän, ympäristötkin vaihtuu, joten tätä kyllä pitäisi itse asiassa mun kokeilla vähän suuremmalla
Oi, helkkari, sieltä tulee heti. Tässä on jo vähän... Tämä olisi kyllä ollut oikeasti aika jännittävä peli muksuna, mä veikkaan. No, onko tässä hissi? Vai tarviikohan tääkin tyyli joku... Ei kun kyllä. Pääsikö mä tän kentän läpi? Ei kun vaan lataako nyt jotain hissiä. Entering sublevel 4. Okei. Just sen verran vielä katsoa, että miltä tää näyttää. Ei helkkari, täällähän kato. Just. Mikäs siinä on joku alienin muna? Elevator, hei. Tässähän on kyllä niin oikeasti aika mielenkiintoinen paketti, johon kyllä pitää mun tutustua jossain vaiheessa. Joo, eikö se tonne mä tarviin sitten avainta? Armori, käyn vielä katsoa. Nyt tässä käy just se, että tekisi mieli vähän pelata lisää, mutta aika muuten loppuu kesken. Security numero 3, eli täällä on... Oi mikä saatana! Oi helvetti! Mistäs toi tuli? Just. No siinä nyt. No niin, nyt mulla on vielä panoksetkin loppu, eli ehkä tähän on ihan... Se on varmaan tullut tuolta munasta. Okei, erittäin mielenkiintoinen. Tää voisi olla kyllä sellainen, mikä kiinnostaa pelatakin mua jossain vaiheessa. Joo, Alien vs Predator, iso peukku. Ne vaikuttaa oikein hyvältä ja siis aikanaanhan tää oli todella kehuttu, että kyllä tätä pidettiin monessa pelimediassa sinä pelinä, minkä takia tämä konsoli kannattaa ostaa. No karttipelithän oli myös iso juttu sitten aikanaan. Mario Karthan sen aloitti, oli Wacky Wheelsia, PC-puolella tuolla DOS-puolella, missä eläimillä seikkailtiin. Ja tässä on sitten Atari Karts. Tämä peli on itse asiassa nähnyt päivänvalon myöhemmin, sillä Atarin joku kokoelma julkaistiin ihan hiljattain näille uusille konsoleille. Ja siinä oli ensimmäistä kertaa muutama Atari Jaguar-peli, ja tämä oli yksi niistä. Ei ehkä se Mario Kartin tappajapeli kuitenkaan. Tässä yritetään niin tuoda näitä Atarin jotain vanhoja maskotteja sitten pelihahmoiksi, mutta mä voin sanoa suoraan jo tässä vaiheessa, että mä en tunnista niistä kyllä yhtään mitään. Vuodelta 1995 Miracle Design kuulostaa jotenkin tutulta, mutta ei nyt kyllä sano ainakaan pelivalmistajana ollenkaan mitään. Mitäs? Aha, eikö mulla ole vielä muuta mahdollisuutta kuin Hill tai Flat mode, no varmaan Hill, että Damon Hill mode. Otetaan sitten toi beginner, kerta muita ei ole. Mut joo, tässä on näitä hahmoja, kuuluisia videopelimaskotteja vuosien takaa, kuten Reaches, Scully, Pulpito, Miss Dress, Bentley Bear, Volky ja Mikan. Alright. Joo, no ei ihme, ettei nyt ihan löytynyt sitten sellaista Sonicin tai Marion tappajaa Atarilta, jos tässä on se kattaus, millä hahmoilla sitten yritettiin 90-luvun lapsille myydä Atari-konsoleita. Voi. Kyllähän näistä varmasti jotkut on monillekin tuttuja, varmasti ovat olleet joissain peleissä joskus, mutta en mä tiedä. Otetaan vaikka toi Mistress tosta, siellä on hienot sydämenmuotoiset tollaiset. Katoa, mä en muistakaan, mä oon näköjään yhden jo kapin tässä pelannut, joten otetaan sitten tuolta seuraavaa. Carlton Cup. Startti hyvin samanlainen, mitä Super Mario Kartissa Super Nintendolla. Eli tullaan tuolta edestä ja sitten mennään kameralla taakse ja sitten mennään. Tässä se on 64-bittinen karttipeli, Mario Kartin vastustaja silloin 90-luvulla. Kuten jos tuosta taustat kuulee, niin ei tuossa musassa ja äänissä taaskaan ole kyllä mitään mainittavaa. Ilmeisesti saanko mä jotain aseita? Tuolla on nyt joku jänis ylhäällä, vilkkuu. Ja sit se katoaa. Mä pystyn... Antoiko se sitten jotain boostia? En tiedä. Taas jänis ylhäällä. Mä en näe taakse mistään, että pystyis katsoa, että onko mä kuinka pitkällä. No siis tosi sulavahan tää on.
että paljon sulavampi kuin esimerkiksi Super Mario Kart Super Nintendolla, että eihän siinä mitään. Mut näyttääkö tää hyvältä? No ei. Onko tätä vaikeampi seuraa tätä, että missä oikein menee kuin Super Mario Worldissa? Joo. Aha, mä spinnasin. Ja tää pelattavuus. Tää on todella tylsää. Siis tää on tässä. Sä ajelet tässä. Onko tossa nyt joku ase? Joo, se oli tämmönen rengas. Kai mä saan sitten vähän lisää pitoa tähän autoon tai jotain, en tiedä. Mut siinä nyt ohitellaan kierroksella. Siis kaikki, ketkä on pelannut Super Mario Karttia, tietää sen hauskuuden niillä aseilla. Koko ajan se peli elää tai se kisa elää, mitä vaan voi sattua. Tää on tylsin karttipeli, mitä mä oon eläessäni koskaan pelannut. Näin, siinä oli kisa. Eikö ollut ihan helvetin mielenkiintoista? Joo, tästäkin pelistä, jos olisi maksanut sen, mitä nyt silloin kasettipelit maksoivat pienen omakotitalon verran, niin kyllä olisi ehkä hieman päässyt harmittamaan. Okei, seuraava peli Attack of the Mutant Penguins. Käydään näitä nyt vähän nopeamminkin tässä läpi, muuten me ollaan täällä koko ilta. Erikoinen pelinimi Attack of the Mutant Penguins. Tämäkin oli muistaakseni tällä tuoreella Atari Jaguar-kokoelmalla, tai Atari-kokoelmalla, missä oli muutama Jaguar-peli. Taitaa myöskin olla eksklusiivi Jaguarille, tai oli ennen tätä uutta julkaisua, missä sitten tätä Atari-historiaa tuli nyt näille uusille koneille. Mä jo tiedän tässä vaiheessa, että tämän pelin parissa me ei ihan hirveästi vietetä, koska tää on melko monimutkainen. Mä tätä jonkun verran jo kokeilin ja tässä näytän ehkä vähän tälleen graafista puolta tästä ja tätä yleisilmettä. Otetaan vaikka toi hahmoksi tässä. Windy City. Eli tää on tämmönen isometrinen, ehkä vähän niinku puzzle-pelityyppinen. Jotain pingviinejä pitää jonnekin saada. Mutta jälleen niin kuin näkyy, niin se 64-bittisyys. Special button. Ei ole vielä sellaisia. Mutta kuten näkyy, niin se 64-bittisyys, se ei paljon tässäkään näy, kun tuolla vasemmassa ylänurkassa näköjään 64. Mitähän lienee sekään tarkoittaa. Mutta tässä jo jotain pingviinejä pitää kerätä, niitä viedä ja sitten toi jotenkin räjähtää tämä kaveri ja sitten seuraavaan kenttään mennään. Tuolla on noita pingviinejä, vai oliko näitä, mitä pitää kerätä, whatever. Niin ei tässäkään nyt silleen pelillisesti mitään spesiaalia ole. Et mennään vaan suoraan seuraavaan. Niin katsotaan, jos kohtapuoliin näkyisi jotain taas 3D:tä. Se on aina semmoinen hauska kuriositeetti näissä tämän ajan. Okei, hei come on, tässähän on hyvä. Breakout 2000. Breakout oli tommonen, no oliko se nyt arcade-peli, oli varmasti jotain 2600 porttauksiakin ja kaikenlaista muuta tämmöistä, mutta tässä on sitten tällainen niin kuin uusi versio vanhasta klassikosta. Näitä on muutama tällä Atari Jaguarilla, mitkä on ottanut tommosen vanhan Atari-klassikon ja tehneet sitten siitä uuden version tälle Atari Jaguarille. Breakout 2000. 78, kato alun perin. Siitä on aikaa. Ja vuosi 96 sitten heti perään. Breakout 2-tonninen. Näitä 2-tonnisia sitten muuten on täällä aika muutamakin näitä pelejä. Tämä 2000 oli jotenkin 90-luvulla kyllä tosi jännittävä vuosi, mitä käytettiin kyllä niin monessa markkinointimielessä sitten hyödykseen. Otetaan skill level, normal, medium, slow, pedal speed, aivan. Okei, no mennään vaan starttiin sitten. Noin. Okei, eli uusinta versio Breakoutista, niin jälleen kerran graafisesti ei mitään erityisen ihmeellistä, mutta pelaa oikein kivasti. Tässähän pitäisi olla sellainen pyöritettävä nuppiohjain, millä niin saa silleen portaattomasti tätä liikuteltua, tätä peliläpykkää, mikä nyt onkaan tuo mailla, millä tätä palloa lyödään takaisin. Eli sitä vanhaa Atarin arcade-meidinkiähän tää tarjoaa. Ja tää on just semmonen peli, missä
kerätään sitten niitä pisteitä ja katsellaan, että oho, sain 80 pistettä enemmän kuin viime kerralla, joten siinä on ensi kertaan sitten haastetta kerrakseen. Vähän sitä piti ilo joskus Jaguar-peleissä löytää. Tässä näyttäisi pystyä kuitenkin pieni kierre noin, katohan se lähti sinne. Kyllä tämä toimii just niin kuin pitääkin. Ei mitään vikaa. Oikein pelattava oloinen peli ja ei tässä nyt äänellisesti mitään tarjottavaa ottaa tota pikku midi-paskaa tuolla. Mutta pelillisesti täysin pätevä. Mutta onko tämä nyt jälleen kerran yhtään minkäänlaista balsamia Jaguar-omistajien haavoihin vuonna 1996, mitä toi näytti tuo alkuskriini kertovan, että tämä olisi julkaistu, niin ei. Pelikokemus on täsmälleen sama kuin silloin 78 vai mitä siinä oli alussa. Okei, seuraavan pelin pariin. Katsotaan. Se oli Breakout 2-tonninen, seuraavaksi olisi Brutal Sport Football. Katsotaan. Muistelisin, oon kokeillut tätä, eli jos jengillä on tuttua esimerkiksi, mikä se oli, Blood Bowl, PC- ja konsolipuolella nykypäivänä, niin, ja ilmeisesti lautapelikin ollut, niin tässä vähän tällaista hauskaa arcade-urheilua, tässä tapauksessa jenkkifutis, ja kuten nimi sanoo, Brutal Sports Football, niin ei liian vakavasti, vaan pistetään sitten jengiä matalaksi siellä kentällä ja nautiskellaan. Se on oikein kiva, koska realistisia ja itseään turhan vakavasti ottavia urheilupelejä, niitä on ihan liikaa. Otetaan Thugs vaikka joukkueeksi. Ei nyt ihan hirveästi mielikuvitusta ole näissä käytetty, mutta Thugs versus Vandals. Ero näiden kahden välillä on hiuksen hieno, mutta kuitenkin Brutal Colaa mainotetaan siellä. Ja Jaguariakin näköjään. Kato, on kyllä nyt kentänlaita mainokset. Beast TV, Jaguarkin päässyt sinne mukaan. Harmi vain, että Jaguarin, tai tuon mainoksen näkevät on jo ostaneet tämän konsolin, niin se ei nyt hirveästi auta. Mutta tässähän tämä FPS taas kerran. Voisiko siellä 10? Et miten voi, no siinä muuten nätisti tamppas kyllä tämän pelaajan melkoiseen kondikseen verilens, ja tosta mulla on joku ase kirvestä pystyy heittämään, mulla on nyt palloni kokeillaan nyt, jos siellä on joku jänis, mistä mä sain vähän lisäpotkuja, noin, se on siellä, piste kotiin. Pelillisesti siis tää on oikeastaan yllättävän hauska, tässä ei ole sinänsä mitään vikaa, tässä on aseita, pystyy tappaa pelaajia ja on erilaisia hauskoja niin kuin kikkoja ja varmasti monin pelin on hyvin hauska, mutta mitä tämä sitten tarjoaa sellaista, mitä Super Nintendo tai Sega Mega Drive ei tarjonnut, niin graafisesti tässä ei mitään. Todennäköisesti tämäkin pystyisi varmaan paremmallakin FPS:llä toteuttaa muilla konsoleilla ja siinä pikkusen tikariin niskaa. Tehdään nyt vielä yksi maali, jos tästä saataisiin. No, se on siellä. Ruudunpäivitys on naurettavan alhainen, joka johtaa siihen, että ei voi mitään. Ei kovin vakuuttavaa 64-bittisellä osastolla. Babsi, Fractured Turry Tales. Eli turripeliä Atari Jaguarille. Maailman ensimmäinen 64-bittinen turripeli. Babsi oli tämmönen 90-luvun maskotti, joka yritti siihen samaan rakoon änkeä kuin Sonic ja Sega, Sonic ja Mario, mutta todella näyttävästi siinä epäonnistuen. Tämä on Atari Jaguar eksklusiivi peli, eli tämä on täysin oma Babsi-pelinsä tälle koneelle. Näitähän tuli myös Sega Mega Drivelle ja Super Nintendolle ihan muutamakin, mutta tämä hahmo ei sit koskaan nauttinut mitään suurta suosioa. Oma TV-sarja tälle kyllä tehtiin, mutta jäikö sekin jollekin pilottiasteelle muistaakseni. Ja nämä pelit on siis aivan hirveitä. Tästä näkyy, mun on graafisesti jälleen kerran. Ei mitään, mitä ei pystyisi tekemään
ns. Heikoimmilla konsoleilla. Mutta kato tuota vauhtia, no niin, ja sitten tulee vihollinen, sä kuolet siihen heti, ja takas kentän alkuun. Tää on täysin pelikelvoton tasoloikka, tässä ei ole mitään hauskaa, tää on todellakin tasoloikkien irvikuva, sketsi. Kokeillaan nyt ihan vakavissaan sillä, että jos mä pääsisin edes pikkusen matkaa tässä eteenpäin. Tässä pitää mennä tälleen todella varoen, ja sehän on hauskaa. Sehän on tosi hauskaa, tuossa heti meinaa tulla vastaan joku. Ei tässä silleen pelillisesti niin tää hyppiminen ihan okei. Vähän on niin kuin, kankeeta, että niin kuin näkyy, niin kyllähän tästä nyt ihan pelattavan saa. Että kyllä tää peli etenee ja ei tässä sinänsä mitään kokeilla liitoa. Okei, jaha, ja siihen meni. Ruma, tylsä, huono, ei mitään positiivista sanottavaa. Babsi oli epäonnistunut yritys heti alkuunsa, kaikissa inkarnaatioissa. Cannon Fodder, tämä on suoraan oikeastaan tällainen Amiga-porttaus. Niitä nähtiin tällä konsolilla tosi paljon, johtuen siitä, että tämä konsolissa näiden Tom ja Jerry 32-bittisten prosessorien lisäksi oli Motorola, oliko se 6800 prosessori, mikä on muun muassa siis, nyt en muista, että oliko nimi oikein, joten älkää tappako. Se löytyi muun muassa Amigoista ja sitten Sega Mega Drivesta, joten monessa tapauksessa oli vain helpompaa. Ja siis, anteeksi vielä sen verran, että tämä Motorolan 6800, vai mikä vittu ikinä olikaan, tämä 3. prosessori, niin se oli sitä varten, että ohjain toimii. Se oli käytännössä sitten ainoastaan ohjausta varten olemassa siellä prosessori, eli ei mitenkään tähän itse pelipuolelle, mutta helpompi oli vain käyttää sitä prosessoria ja portata suoraan joko Mega Drive tai Amiga-peli, koska se oli niin helppoa, koska sama prosessori, niin ei muuta kuin se vaan ulos ja ei hyödynnetä yhtään näitä Atari Jaguarin omia hienoja ominaisuuksia, vaan hypätään sitten tai mennään sieltä, että mistä aita on matalin. Eli tässä mennään D-padilla tämmöistä hiiriohjausta, koska hiirtä tällä ei ole niin kuin Amigalla. Tämä on täysin se sama peli, mikä Amigalla. Ja näistä porttauksista sitten tämä konsoli kyllä kärsi tosi paljon. Näitä on useampia, niin kuin tuossa kohta tulee lisää. Cannon Fodder pelinä mä en ole erityisemmin tätä pelannut, mutta mitä nyt on kuullut, niin ihan kehuttu, ihan pätevä tällainen run and gun, point and click run and gun peli. Niin kokeillaan, jos nyt vaikka sen verta sais, että mistäs mä nyt pääsen edes liikkumaan. Siinä olisi toi, pitäis mun valita? No, anyway, point and click run and gun. Nyt tiedän, että mitä tästä voisi näyttää sen kummempaa. Kuten näkyy graafisesti, jälleen ihan sitä samaa kamaa kuin kaikki muutkin. Takaisin pelien pariin. Mut nyt tuleekin sitten, voi hyvä luoja, nyt tulee sellaista kuraa, mikä oikeastaan niin kuin kertoo, no nyt mä hyppään jo jonnekin ihan muualle, kertoo just sen, että mitä monet kuluttajat sitten oikeasti joutu tämän konsolin kanssa kokemaan. Koska oli 3Dstä suuret odotukset 64 bittiä, kaiken piti olla seuraavaa sukupolvea ja täysin uutta ja ennen kuulumatonta ja kokematonta, niin kyllähän tämä peli still-kuvissa näytti varmasti oikein hyvältä. Formula-peliä 94, eli tämä on ihan sieltä Atarin alkuajoilta. Niin koitetaan A, B, C, kyllä. Mennään itse peliin. Niin 3D-grafiikat, Formula, hei, tämähän voisi vaikuttaa ihan hyvältä. Ja odotukset on ihan hyvät siihen asti, kunnes valot sammuvat ja peli lähtee liikenteeseen, eli voi hyvää päivää. Siis kattokaa tätä ruudun päivitystä ensinnäkin. Jossain Race Driving porttauksissa 16-bettisillä konsoleille, eli tämä Atarin autosimulaattori aikoinaan 3D sellainen, niin siinäkin oli aika lailla samanlainen ruudunpäivitys, mutta hei haloo, tämän piti olla se
seuraava iso harppaus pelaamisessa, mitä Atari lupasi, niin tääkö se sitten sitä oli. Ja vielä Atarin julkaisema peli. Niin mitä tekosyitä on silleen, että tämä konsoli floppasi? Ei kyllä jumalauta yhtään mitään. Jos tämä on se pelien taso, millä tätä konsolia myytiin ja meille tarvitsi, siis on täysin pelikelvoton, kuten näette. Mä koen, että mä oon aika hyvä näissä arcade-ajeluissa. Mä oon pelannut näitä koko ikäni. Ja mä rakastan, tää on ehkä niin kuin mun suosikki peligenre on autopelit. Niin tästä on täysin tunnoton. Kaikki tapahtuu jollain ihmeviiveellä. Mä en pääse yhtä mutkaa ilman, että mä osuisin johonkin. Mä oikeasti tässä yritän. mä aivan oikeasti tosissani yritän. Kokeillaan nyt vielä yksi kierros. Tässä varmaan on kuvakulmiakin. No niin, no tämähän on hyvä. Siis Herran Jumala, mikä sotku. Aivan siis käsittämätöntä. Täysin anteeksi antamatonta ja mieti sitä, että sä oot esimerkiksi tästä pelistä maksanut täyden hinnan aikanaan ja halunnut päästä kotiin testaamaan sitä sun uutta tehokonsolia, niin on kyllä ihme, jos ei ole sen jälkeen tehnyt mieli vaan heittää koko konsoli seinään ja sanoa, että antaa vittu olla. Aivan siis häikäilemätöntä kuluttajien kusettamista. No, eipä ton seuraavan pelin osalta kyllä hirmu paljon parempaan suuntaan mennä. Kuten siinä Raymanissa nähtiin, että 2D-pelit tällä koneella, ne olisi toiminut todella hyvin ja niissä olisi ollut vaikka minkä näköistä puhtia siihen. Mutta sitten kun laitetaan tämä 3D, niin siinä oltikin semmoinen pala, vähän liian suuri pala haukattavaksi kyllä tälle konsolille, ei voi yhtään mitään. Ja tässä taas yksi 3D-peli. Tässä vaiheessa voi varmaan ruveta jo vähän skippailemaan näitä alkuruutujakin. On varmaan tarpeeksi monta kertaa nähty. Club Drive. Eli tämmöinen, voisiko sanoa, että pianousautolla ainakin yhdessä kentässä ajellaan 3D Collector Balls, Power Balls. Joo. No tässä on ainakin se, että tämä on paljon sulavampi kuin tuo äskeinen peli, eli tämä on jopa ihan pelattava. Tässä ei ole sinänsä niin kuin mitään, mutta sitten taas katselee, että okei, mitäs tässä tapahtuu, onhan sotkua. Mutta kun hetken rupeaa katsoa, niin ei hittolainen, tässähän on ihan yksityiskohtia. Sänkyä, yöpöytää, me ollaan nyt tämmönen pianoisauto selkeästi jonkun kotona. Mikä siellä telkkarissa pyörii? No siellä pyörii Pong. Toihan on ihan tosi kiva. Nyt niinku tommonen pieni easter egg siellä. Käydään katsoa, olisiko täällä ylhäällä sitten jotain. No tää on tämmönen powerballi sitten, mitä pitää kerätä. Mennään selkeästi jollain keittiön päällä. Kato, siellä on taulua. No, tässä on mun mielestä jotain niin kuin graafisesti jotain yritystä edes. Täällä on WC. Eikö tässä vessassa ole ovea? Oho, nyt mentiin seinän läpi. Right. Ei ole vessassa ovea, mutta mihin sitä tarvitaan? Haetaan sieltä toinen Powerball. Joo, eli tämmöinen, kuten näkyy, niin aika moni peli tuntuu noudattavan tällaista Cybermorphin, mikä tuossa se ihan ensimmäinen peli, mitä aikaisemmin pelattiin, niin sitä samaa konseptia, että tällainen 3D-maailma, hyvin pieni, siellä sitten pyöritään ja kerätään jotain, joka on siis käytännössä siis, voiko mennä matalamman aidan alta? Ei varmaan. Otas, mihin mä nyt jään jumiin? No niin, tässä siinä vähän pompittiin. Katsotaan, jos tää kohta loppuisi, olisi ihan kiva, että no ei kun tossa näkyykin itse asiassa oikeassa alanurkassa, että puolivälissä ollaan suurin piirtein. Niin eihän tästäkään nyt niin kuin aika vaikea löytää sitten silleen minuuttia pidempää hauskuutta, että kyllä tää on niin kuin nyt jo nähty. Ainoa haastehan tässä on se, että sä yrität sun aikaa parantaa tässä, että kuinka nopeasti sä saat noin kerättyä. Jos mä nyt arvata saan, niin mä veikkaisin, että nämä pallot niin ilmestyy tänne randomilla, että se on sitten, jos se näin on, niin sitten se on ihan sama. Että se on joka kerta eri juttu, niin etän sä siinä edes sitä aikaa vastaan taistele. En tiedä onko näin, mutta jälleen kerran, kyllähän tää on sellainen peli, että melkeinpä enemmän tarjoaa kännykän laskin niin kuin tekemistä kuin hauskaa tekemistä.
pelillisesti kuin tämä. Jos katsoo telkkarit ja vessan takaa, on muuten siistissä kunnossa vessa jo. No niin, game over, rank ace. Katsotaan, saaks me jopa nimen? En mä saanut kirjoittaa sitä nimeä. No niin, mitäs keksitään tähän hauskaa? Ahaa, kuulostaa hyvältä. Okei, jollain on kestänyt aika kauan tuossa, puolisen tuntia. No niin, siinä Club Drive. Näitä kenttiä on siis joku 2-3 sitten. Niin, on semmonen pikku kylä ja toi. Ja katsotaan, onko tässä näkyy jo nämä kartat. Jerome's Bad. 4 karttaa yhteensä. Otetaan nyt vaikka toi vielä Old West tosta, niin katsotaan nyt nopea. No niin, sit ollaan tällaisessa vanhassa länkkärileffassa. On yksityiskohtia lähes yhtä paljon kuin Red Dead Redemption 2, mutta vain karvan verran jää alle. Okei, hei nyt ihan oikeasti please vittu, tässä ei ole mitään edes niin kuin mihin sä kiipeät, et mitään muuta. Tässä on yksi suora ja toinen suora seinä, niin kuin kartasta näkyy. Ja sit sä vaan ajelet täällä tällaisella hemmetin tasaisella pinnalla ja keräilet näitä kirottuja powerballeja. On jälleen kerran siis säälittävä tekosyy pelille. Täysi hinta, kiitos.